Okay. Es que no sé. Swapping mag. Täällä alueella. Mitä se toinen on päässä? Se on nokissa, se on nokissa, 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 nokissa. Ei olekaan nokissa. Tämä on konttessi, se on puolet. Kuolin, kuolin. Mitä se toinen oli? Meillä on kaksi tyyppiä. Toinenkin on siellä. Tää on kolmas puoli! Kaikki siellä! Ai vittu! Saatana! Säikäytti jotain kuin. Kyllä. East, there's an office. Muuten et sä molemmat on. Mirror on Armory. Miten se ei kuollut se toi? Piikki. Oh my oh. You located a bomb. Dog dead. No make. Hän on osuus siihen. Mitä väri kyllä. Kierteessä tuli. Tulee sun selkä. Se on varma. Ennakoja yhdessä. Käsissä yksi. Meni Raksalle. Onks tää oma? Vittu kun meikä on niissä tunnis, et meikä ei nää mitään. Tos on. Oi! Oi, teikere. Oh, yes, it's not. Another way. Set device. Huh? Kaikki kuoli. Tästä ei pääse. Pärjäs ylös. Ja mistä sä menit? Siitä hätsästä. Se toimii ihan hyvin.